Päivän TPS-legenda Jukka Känä-Virtanen. 4 Suomen mestaruutta, 89, 90, 91 ja 93. Olympiahopea Kälkärissä 88. Täytit 50 tässä näin jokin aika sitten, onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Sut tunnettiin semmoisena pelaajana, joka ulospäin oli niinku vaatimaton ja aika hiljainen. Sellainen pelaaja, joka näytti pelaamisella sen kaapin paikan. Onko se sun tämmöistä sisin luonnettasi? Kyllä se näin on, että aika hyvin kuvattu, että mä uskoisin, että se on juuri näin. Että kyllä mulla oli aina pyrkimyksenä niin kuin tehdä se oma homma hyvin siellä kaukalos ja niin kuin se, että illasta toiseen olisi se varmuus ja tämmöinen. Mulla ei ollut niin kuin kauhean loistiloja päiviä eikä siellä toistakaan päätä, että se oli niin kuin tämmöistä tasasta. Ja niin se kuvastaa mua niin kuin varmaan työelämässäkin ja luonteeltakin. Sä olit ihan karmea ja treenaama. Niin mä oon kuullut semmoisen tarinan, että sä olet ennen peliä kerran valitellut, että nyt on paikat hiukan jumissa. Tuli vedettyä 10 kilometrin hiihtolenkki tuohon alle. Onko tämä totta? Ei kai se ainakaan ihan Turun aikoina enää ollut totta. Täällä on niin vähän luntakaan enää ollut viime vuosina. Mutta no, niin, mutta tästä on vähän aikaa. On. Kyllä sanotaan näin, että kyllä mä oon ollut kova treenaamaan. Ja sanotaan semmoiset, että tämä mun peliin, tai sanotaan nyt SM-liigatasolle, mukaantulo niin on vähän semmoinen kumminkin tuolta pienestä kylästä mentiin ja kolmanteen divisioonaan ja kaikki niin sanottu juniorivuodet käytännössä vähän jäänyt välistä. Ja suoraan sitten eri sattumien kautta pääsi ässi aikanaan liikaan pelaamaan. Ja kyllä se itse huomasi, että paljon oli luistelutaidossa, kaikessa oli semmoista niin kuin puutetta. Ja mä olen aina kumminkin koittanut sitä korvata, niin kuin, että kuntopuoli ei pätki missään tilanteessa. Ja mun mielestä mä olen aina siinä ollut parhaimmillaan, että sanotaan playoffit tai jos on ollut joku maajoukkueen turnaukset, niin semmoinen kestävyys on ollut aina kohdalla, että mitä tiuhempaa ollut peli, niin mun se kunto on säilynyt ja se pelin tasaisuus myös siinä. Kuka sun urallas oli semmoinen pakkipari, jonka kanssa oli niinku huippuhienoa pelata? Kyllä se varmaan Hannu Virta oli ainakin ykkönen ja toki muitakin, kenen kanssa pääsi pelaamaan, mutta kyllä Hannun kanssa varmaan oli tämmöinen. Ainakin omasta mielestä niin peli oli tavallaan helpoin pelata, että mulla oli enemmän sitä fyysisempää pelaamista ja Hannulla oli taas tätä mailla käsittelytaitoa huomattavasti enemmän kuin mulla, niin siinä oli semmoinen aika selkeä jako, että mä hoitelin kulmapelejä ja Hannu sitä enemmän kiekollista pelaamista.